hei! Tänään me testataan jogurttijuomia ja tehojuomia. Tiukkaan testiin on valittu 5 erilaista tuotetta, joilla on erilaisia terveysvaikutteita. Vaihtoehto 1 hallitsee verenpainetta ja alentaa kolesterolia. Vaihtoehto 2 vahvistaa luonnollista vastustuskykyä. Vaihtoehto 3 alentaa pahan LDL-kolesterolin määrää veressä. Vaihtoehto 4 kasviperäinen, maidoton ja laktoositon, joka alentaa kolesterolia. Vaihtoehto 5 vahvistaa luonnollista vastustuskykyä. Otetaanko vaikka tää sydämen hyvinvoinnille? Ihanan vadelman maku. Ihan niinku jogurttia. Aika lähellä jogurttia. Tosi hyvä tehojuoma. Sitten voitaisiin ottaa lisää. Oletteko muuten ajatellut, me voidaan syödä tosi paljon suklaata ja kaikkea muutakin, kun me kompensoidaan sen vaikutus näillä tehojuomilla. Ei ole niin paksua koostumukseltaan kuin tuo edellinen. Aika helppo juoda. Niin eikä niin makea. Otetaanko seuraava? Tää on tätä, joka auttaa myöskin alentamaan kolesterolia. On tosi makeeta. Tosi makeeta. Ja vielä vähän kolesterolia alemmas. Tämä maistuu ananakselle ja jollekin muulle. Passionhedelmälle. Ihanan väristä. Ja sitten lopuksi aimo annos vastustuskykyä kaikkia pöpöjä vastaan. Mä tykkäsin tästä eniten, mikä oli eniten jogurtin omaista. Mulla oppas tää ehkä parhaiten. Mun suosikki oli tää vastustuskykyä parantava juoma. Eli Kimalluksen ihanat naiset suosittelevat tehojuomia ja jogurttijuomia vähintään 1 päivässä. Tehojuomissa ja jogurttijuomissa löytyy paljon valikoimaa. Kannattaa maistella ja testailla ja löytää oma suosikkinsa. 1 päivässä riittää. Hei seuraavaan kertaan. Eli vastustuskyky alas. Joo. Ei kun ylös. Mun suosikki oli tää vastustuskykyä Ylös. oikeesti. Joskus tehojuoman nauttiminen voi tyssätä jo tehojuoman avaamiseen.